ansaitaistikin tuolla alueella. Ja edelleen kiekko tulee Martinille. Martin takaisin Vesalaiselle. Vesalainen. Martin haetaan vetopaikkaa rangaistusta. Ja minuutti jäljellä! Ja sitten he lähtää. Ja se tietää sitä, että Eetu Koivistoinen avaa kauden maalitilinsä. Tasoittaa ottelun yhteen. 4.56 jäljellä ja tämä varmasti maistuu Eetulle. Kauden ensimmäinen maali lähtee eläintarhan iskasta. Laitaa pitkinä, Koivistoinen pääsee aika hyvällä jalalla ylittämään hyökkäys sinisen. Pelaa taustalle paikan Nättiselle, Vehviläiseltä hyvä torjunta. Ehtii siinä riittävän aikaisin vilkaisemaan. Missä on vapaita pelaaja ja Eetu Koivistoinen tasoittaa. Upea tasoitusmaali IFK:lta. Toinen maali Eetu Koivistoiselle tähän kauteen, se ensimmäinen tuli. Niin ikään kotiottelussa lokakuun lopussa Ilvestä vastaan. Varmasti äärimmäisen tärkeä henkilökohtainen onnistuminen espoolaislääköiselle Eetu Koivistoiselle. IFK tasoittaa. Ensin tässä Koivistoinen tarjoilee paikkaa Nättiselle. Ja reudukseen Koivistoinen. Koivistoinen pelaa viivan tuntumaan. Vaihdetaan Salinille. Salinin levitys. Kaskimäki ampuu. Nyt on paikka Koivistoisella. Lähes samanlainen kuin tuolla oli, minkä Jordan toisessa päädyssä rakensi tuonne Brygmanille. Nyt pääsee Koivistoinen aikaa tyhjiin laittamaan. IFK kaventaa 4-2. Voi sanoa, että tämä tulee kyllä IFK:lle todella tärkeään paikkaan. Lisämaalla ja vastustajalle ei olisi kyllä enää kenties kestänyt. Eetu Koivistoinen mannaa hänelle Eetulle. Eläintarha alkaa pikkuhiljaa. Käsiä löytyy, kätösiä löytyy. Gunnler, Berglund, Vaarinen matala veto ja sitten tulee vastahyökkäys. Ja siitä karkaa sitten puolittaa Ronnekin Koivistoinen. Ja Koivistoinen tulee ja painaa alivoimalla. Kauden neljän maalinsa Eetu Koivistoinen lyö Nordiksen hurmokseen. Siitä puolelle menee Björkqvist vastaan Pakarinen. Ja Björkqvist punnertaa sieltä keskialueen puolelle kiekon. Ja sen jälkeen Niko Hovinen puuttuu peliin ja Hovinen pistää Juhan Mutinille. IFK lähtee ruotsalaispuolustajan johdolla liikkeelle. Mutin tämän viikon kahdessa pelissä 3 syöttöpistettä tilille. Ja sitten on paikka ja sitten on maali. Eetu Koivistoinen iskee läskiriparin sisään. Ja IFK 1-0 johtoon, kun 5-12 on peli vanhentunut. IFK-värejä löytyy Raksilla lehtereiltä, kuten nähdään. Eetu Koivistoinen on ollut hyvässä pistetahdissa Karjala-turnauksen maaottelutauon jälkeen. Nimittäin tämä on Koivistoiselle jo 9. piste ja 4. maali maaottelutauon jälkeen. Mutin ja sitten avaus sinne maalille. IFK:lta Koivistoinen väliin. Berglund pitää. Banaman 10 sekuntia ylivoimaa jäljellä. Gunnler laukoo ranteilla, Hovinen räpylä torjunta välissä. Gunnler välissä ovat Lindbom ja Koivistoinen. Kiekko pyörii viivalle, Berglund mehtii paikalle, mutta löysä jatko. IFK täyttyy ja 2-1, kun Jääskä pääsee boksista mukaan. Koivistoinen ja peli on 2-0. Eetu Koivistoinen ja tuulettaa sinne IFK-kannattajien suuntaan. Eetu Koivistoinen ja illan toinen. IFK kurmuttaa Kärppiä, 8-15 pelattu ja numerot vierasjoukkueelle jo 2-0. Berglundilta viivalla vähän löysä peli ja tämän jälkeen Koivistoinen iskee vastaan. Jääskä vapautuu Gunnlerille. Gunnler pistää pomppua siihen maalin kulmalle. Hovinen jatkaa Luke Martinille, jolta laidalle Vesalaiselta erinomainen avaus. Koivistoinen, Pakarinen, Koivistoinen ja siinäkö on hattutemppu? Kyllä on! Kyllä on! Eetu Koivistoinen ja Oulun hattutemppu sankari on tässä. Pakarinen jakaa ja Koivistoinen ohjaa sisään. Eetu Koivistoisen 28-vuotiaan IFK-sentterin uran 3. hattutemppu SM-liigassa on valmis. Ja se on sinne kätisyys sopii. Vesalainen. Lätty ensimmäinen vajaa. Martin. Vesalainen. Ja Vesalainen tiivistää laukoon ja sinne menee. Ja se taitaa olla Koivistoinen, joka pistää lapaa väliin. Siellä luukulla on Koivistoinen ja sinne menee laukaus. IFK 6-1 maalin tekijänä Eetu Koivistoinen. Koivistoisen vahva maalivire jatkuu. Tällä kertaa Oujurilla kauden 8. osuma. Se etenemään hyvin tukki jälleen Brookton keskialueen. Martin.
Nyt pääsee yhdysvaltalainen alueelle. Vesalainen kantaa keskustaan. Koivistoinen! Ja nyt on sellainen väylä, että tulee pikku polviliuku. Ja IFK pistää tämän ottelun jännäksi. 7-11 pelattu ottelun kolmatta erää. IFK kaventaa maalintekijänä Eetu Koivistoinen. Niin sanotusti tilastollisella todennäköisyydellä menneet hänen torjumissaan peleissä. Nyt tulee, ei tulekaan, ja siellä Revo näyttää kampitukselta, mutta Eetu Koivistoinen pyöräyttää tämän pelin avausmaalin. Ja näyttää IFK-logoa sinne omille kannattajilleen tuonne kulmaukseen, mutta varmasti hieman ehkä joku raumalainenkin saattaa pahastua. Koivistoinen entisenä lukomiehenä, mutta tekee tämän pelin avausmaalin tasan aikaan 9 minuuttia. Ja Koivistimäisen SM-liigaottelun tässä hallissa. Tuosta aikaa 12 vuotta. Nyt nousee Toni Sund, laitaa pitkin ja kiertää Lukon maalia. Sund raskille ja sitten pistää jälleen kukapa muukaan kuin herra Koivistoinen maalin edestä kiekon uuniin. Koivistoiselle illan toinen ja IFK johtaa jo 2-0. Ja jälleen kyllä IFK rakentaa hyvin maalille tilanteen, mutta Lukko kyllä nukkuu. Seuraava IFK hyökkäystä. Marlow jättää alaspäin Vesalaiselle. Vesalainen vielä Lehterälle. Vähän tulee luistimiin, mutta Lehterä saa vielä kiskastua kiekkoa eteenpäin. Vincent Marlow. Martine viivaa pitkin Sundille. Sund uudestaan Martine. Poikittaa syöttöä. Nyt on Koivistoisella paikka kiekko maalissa. Eetu Koivistoinen tulee suoraan vaihtoaitiosta ja iso tila löytyy tälle syötölle, kun Martin tarjoilee poikittain ja Koivistoinen jäitä pitkin 2-1 ajassa 9.33 Eetu Koivistoisella. Kova vire vaan jatkuu. Tässä nähdään uudestaan Sud Martin ja sen jälkeen Morand hieman löysästi tuota poikittaisi. Kapteeni pistää päätyyn Rubin, ei pääse pysäyttämään. Nättinen. Koivistoinen pelaa viivaan, nopea levitys. Ja sitten lähtee Melartin laukaus ja siitä hanskasta putoaa! Ja Koivistoinen haistaa irtokiekon ja siirtää IFK 1-0 johtoon, kun 1-14 on Helsingissä pelattu. Maalin tekijänä Eetu Koivistoinen. IFK saa jälleen otteluun vahvan startin. Martin. Lehterämme parikymmentä sekuntia ylivoimaa jäljellä. Siitä lähtee Emma Marlon laukaus, mutta menee ohi maalin. Martin. Pakarinen uudestaan Martin. Sitten Marlon seuraava laukaus. Ja se on Koivistoinen, joka pistää mailan väliin. Ja ojaa IFK:lle 2-2 ylivoimamaalilla. Siihen päättyy IFK:n osalta 4 ottelun maaliton ylivoimapätkä. Ja vain 15 sekuntia jää tuolta Knistin rangaistusta jäljelle. Koivistoinen tänään kauden osalta. 3 eriä seuraa. Martin edusti viime kaudella. Lehterä, Martin. Uudestaan Lehterä yrittää kovaa siihen. Maalin eteen Koivistoinen! Ja se on hatullinen täyteen! Ja nyt on sitten käden silmän koordinaatio Koivistoisellakin kohdalla. Hän pistää yläilmoista kiekon sisään. Ja IFK onnistuu tänään toistamiseen ylivoimalla. Ja Eetu Koivistoinen tekee hattutempun. Se on Koivistoiselle uran 4. hattutemppu SM-liigan runkosarjassa. Tästä Luke Martin, Jori Lehterä ja katsokaa miten ilmasta lukee nyt. Ja Martinilla on lääniä ja tilaa. Siinä on neljä keskellä Pakarinen suoran vedon paikalla. Sitten Martin ja vetää suoraan sieltä Kipsun torjuu ja sitten menee sinne. EFK tulee väkisin tasapeliin kahteen. Ja Martinissa taitaa olla ikitaistelija. Iiro Pakarinen, joka vääntää kiekon reppuun, kun 8.36 ottelun kolmatta erää on jäljellä ja rangaistusta ehtii kulua 59 sekuntia. Ja se on Eetu Koivistoinen, joka taitaa viimeisenä mailoineen sinne väliin päästä. Ja jos se näin on, niin se on Koivistoiselle kauden 16 maali. Lefciltä ja karkuun. Lefci tekeekö jopa ratkaisua? Tässä ujuttaa Taponen, hoitaa toisen läpiajon. Sillä tavalla Taponen hoitelee tämän tilanteen. Oli kyllä Lefciltä erinomainen suoritus. Karvaaminen kiekko pois Koivistoiselta ja siitä karkuun. Sitten Koivistoinen hakee. Koivistoinen ottaa kuittiviikon esiin.
ja pöläyttää sieltä etukulmasta sisään. Se oli aika hyvä kuitti IFK:n kannalta ja Koivistoiselta ja lukemat ovat 2-2. Nyt tapahtuu nyt molemmissa päissä. Nyt tapahtuu. Tossa taisi, että jos et sä kahdesta läpiajoista tee maalia, niin sit kyllä yleensä sitten... Siitä lähtee etu Koivistoinen, nyt tulee IFK jopa kahdella yhtä vastaan. Koivistoinen laukoo itse ja laukoo 1-0. IFK, Eetu Koivistoinen, 7.37 pelattu. Ja se on kyllä, se on maalintekijän maali. Se on hieno maali. Heti kun vähän tuossa pakki pintsaa, tuossa tuo aktiivisen pelitavan vähän semmoinen kulmakivi sitten, jos se kiekko ei pysy. Antsal, Skalet. Skalet ja Leppänen laukoo kimpoleen sen jälkeen omille teille. Ja sitten Iiro Pakarinen, hyvä peli Skaletilta. Ja IFK on Juri Lehtänen sekä Pakarisen pelaaminen kostautuu. Ei pääse IFK purkamaan ensimmäisellä, mutta pääsee toisella. Sitten odottaa tyhjä maali. Lehtänen tarjoilee ja Eetu Koivistoinen iskee 4-1. Jari Lehterä tarjoilee vielä kaverille viereen ja Eetu Koivistoinen iskee IFK:lle tästä illasta voiton. Ja tärkeät 3 pistettä. 4-1. Vielä on toki 2 minuuttia otteluaikaa.